Noustaan seisomaan. Seistään hyväryttisenä ja tehdään olkapään nostoja. Aloitetaan oikealla. Ja valmiina. Oikea, vasen, oikea, vasen, oikea, vasen, oikea, vasen ja jatkuu. Ja molemmilla yhtä aikaa. Hyvä. Seuraavana olkapääpyörityksiä. Tehdäänpä ensin eteenpäin ja yhtä aikaa. Ja eteen, 2, 3, 4 ja vielä 2, 3, 4 ja taaksepäin. Ja eteen. Ja taakse. Ja riittää. Ollaan pienessä haaraseisonnossa, kädet sivuille kohotettuina. Tehdään molemmilla käsillä yhtä aikaa joustoja taaksepäin. Tuodaan kädet sitten eteen, nostetaan ne ylös ja takaisin eteen. Ja valmiina. Ja nyt. Jousto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja eteen, ylös, eteen, sivulle ja joustoja. Ja eteen, ylös, eteen, sivulle ja 1, 2, 1, 2. Ja eteen, ylös, eteen, sivuille ja vielä kerran joustoja. Ja eteen, ylös, eteen, sivulle ja riittää.